Hei ja tervetuloa seuraamaan Silent Uhrautuu! Joo, mä näköjään selvisin tosta teho-energiajuomasta, olen yhtenä kappaleena ja eikö se ole käynyt kovaa menoa, mutta kyllä se tästä. Joo, mä ajattelin tässä kun tässä on ollut, että tää koko toinen tuotantokausi, tää niinku ekat jaksot on ollut pelkkiä tällaisia niinku, että mä oon vaan maistellut juomia. Mä ajattelin, että vois ihan taas pitkästä aikaa ottaa jotain niinku syötävää. Kun itse asiassa yksi jakso, ekassa tuotantokaudessa oli kaksi jaksoa, jossa mä söin, niinku maistoin, söin asioita. Esimerkiksi oli se Rampen kanssa tehty, jos me syötiin, tai no maistettiin, suklaata. Ja sitten oli yksi sellainen jakso, joka ei päässyt koskaan päivävaloon, koska multa meni lolin takia 60 gigaa, 60 gigaa edestä tiedostoja. Niin siinä meni 500 ennen tuhrautuu jaksoa. Ja yksi niistä oli sellainen, jos mä olin, kun kauppahallista löytyi toinen brittiläinen tyyppi, joka myy siellä kaikenlaista everything British from tea to scones. Et joo, se on aika siistiä. Mä ostin sieltä pari patukkaa ja sellaista, niin mä maistoin niitä. En mä olisi muutenkaan varmaan laittanut sitä, koska se oli sellainen jakso, että kaikki oli hyvää. Niin. Ettekä te sellaista ollut nähdä, että olette näin sellaista, kun mä kärsin ja kidun. Joo, mut kumminkin, mä oon yrittänyt itse asiassa tässä niinku, tai no itse asiassa mitä mä rupeen tässä piilottelemaan niinku, miten sä niinku raahan tätä eteenpäin. Sä, kun te pystytte kumminkin näkemään sen nimen, että mikä tää tuote on tuolta ylhäältä, kun en mä rupea sitä piilottelemaan niinku, tein ton Battery Energy Shotin kanssa. Mut joo, siis tänään me maistamme Laksuuta. Tosi luova muuten tän nimen kanssa. Laksuu. Se on vaan kuin suklaa. Niin sit. Ime ite. Joo, tosiaankin, mä niinku vihdoinkin löysin tätä. Kun, siis me yritettiin yhdessä vaiheessa etsiä sitä joka puolelta. Ja siis sitä suklaat löytyy ihan melkein mistä tahansa. Jostain niinku K-marketeista tai S-marketeista, mistä ikin käyttekään, niin löytyy ihan varmasti, mutta Laksuuta ei löydy. Siis siellä on aina, joko siellä on niinku se tyhjä kohta, jos niiden pitäisi olla, tai sit siellä ei ollenkaan myynnissä. Mut, ja siis mä oon yrittänyt koirin ja kissojen kanssa etsiä tätä, ihan niinku vaan mielenkiinnosta, koska mä oikeesti haluan maistaa tätä. Kun se suklaa oli itse asiassa aika hyvää. Et joo. Sit kävi sellainen hassu juttu, että sit mä lopetin etsimästä tätä, kun olin jo kauan etsinyt ja sit jotkut porukat oli itse asiassa yrittänyt etsiä mulle tätä, kun ne halusivat nähdä, kun mä maistan tätä. Joo, aika herttaista sinänsä, mutta nekään ei ollut löytynyt. Sit mä kävin vaan tossa yksi päivä kaverin kanssa tossa niinku karkki halpahallista ja sellaisessa. Sit näin, että ihan sivusilmällä, että hei mikäs noi on. Niin semmonen jäätävä kasa tällaisia 40 senttiä kappale. Sitten oli vaan wow, pakko ottaa. Mä joten pidemmittä puheitta. Ja muistakaa sitten, että hetkinen, missä sitä lukikaan? Ei ostopakko. Täällä jossain luki se myynnijä tulee helpommin. Ai niinku porukat halusivat, että mä luen näitä ainesosia, niin täällä on mistä tää koostuu? Ainesosat. Sokeri, kasvisöljy, kasvisrasva, lakritsijauhe, ammoniumkloridi, emulgointiaine, suluissa soijalesitiini, väri, lääkehiili, medicine code. Joo, sitä ei löydy. Löytyykö se Minecraftista? Mä en tiedä. Mä oon pitkään pelannut, niin joku uusi päivitys varmaan.
Sitten on, kun se väri tulee, kun ne pistää hiiltä tänne. Aromi. Sulissa anis. Anteeksi, mä näin on niin tyhmillä juttuja. Siis yhden kirjaimen päästä, että olisi tosi hämärää. Anisöljy. Huhhuh. Saattaa sisällä pieniä määriä maitojauhetta. No mä en oo allergia milläkään, niin... Ei se mitään. Mä en tiedä, miksi mä rupean. Okei, no niin, pidemmittä puheitta. Hei, voita leffarooli! No niin, mulle just täydellinen. Mikä se rooli olisi? Syötä pakkauksesta löytyvä uniikki arpakoodi. Sille moraan. Pandemistri. Saat heti tietää, oletko voittanut pääpalkinnon. Leffarooli. Miss Farkku Suomi elokuvaan. Kosta otet teinikomediat oikeesti? Herra Jumala, Miss Farkku. Joka päivä arvotaan myös muhkea 100 euron arvoinen Panda-tuotepalkinto. Mä ilmoisin ottaisin se 100 euroa kyllä. Mut joo, pidemmittä puheitta. Oi, no niin. No tää ei kai sitten sihise. Tai siis tosi yllättävää, koska tää oikeesti... Tuoksu lakritsilla? Ja tää siis enemmän sellaiset niinku salmiakkilakritsiltä, et... Siis niinku hyvät lakritsilta, josta mä tykkään, kun mä tykkään sellaiset kovin miedoista lakritsista. Et lakritsi pitää... Se pitää semmoset yttyä, mut siis on liian semmonen väkevä, et se... Joo. Mut joo. Tästä tää meni ja näyttää. Se tulee. Se hengittää, se puhuu teille. Moro. Se olen minä, Jaksu. Joo, ehkä tää... Mä menin ihan koko ajan off topickin, mut joo. Tälläs nää on. Okei. Nytten uhraudutaan. Tuleekohan täkin vauhdilla? Kyllä, se tulee vauhdilla. Ja... Tai se on hemmetin hyvää. Et oikeesti. Mä en tiedä, miksi ne ottaa sitä kaupoista pois niinku... Tätä löydymistä. Toi on hemmetin hyvää. Mä olisiko niinku... Mä en tiedä, onks niitä enää olemassa, mut... Siis... Silloin kun mä olin... Pieni ja käytin aina jäätelöautolla ostaa sellasii ihmeen, kun oli otan sellasii jääkiekkokiekko sellasii jäätelöitä. Niitä oli kahden maku, se oli lakritsi ja sit oli toi, oliko se maapähkinä tai joku. Ne molemmat oli tosi hyviä, mut tää maistuu niinku ihan täsmälleen silti niinku sen lakritsijäätelöiset niinku mustaat sieltä lakritsin kuorelta, kuorotukselta. Siis tää on ihan helvetin hyvää. Oho. Joo, tää vetää liikaa, se menee niinku... Oho, rupeaa niinku... Ei makia mahan täydeltä. Siis... Tää on oikeesti hyvää. Et tää on niinku ihan 5/5. Ku porukat halus, että mä teen joku niinku... Tää ehdotettiin, että mä annan niinku... Näille arvosanat tai tällaisen, niin... Tää on ihan 5/5. Ties. Muuten...
siinä alussa, kun mä selitin, että mä selviydyin siitä tehojuomasta, niin itse mä valehtelin. Kauhean. Mä en edes korkannut tätä. Nyt porukat on Silent, mitä vittu, mitä tää on, että onko sun toinen kappale noit vai mitä, että ei, tää on se täsmälleen sama, jonka mä join edellisessä jaksossa. Sitä ei oo korkattu. Miten tää on mahdollista? Editoinnin taikaa. Joo. Kuitenkin, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tällaista, tätä sitten tossa edellisessä jaksossa, elikkä tulevassa jaksossa. Hemmit mun Time Paradox. Silent! You can do that! You have created a time paradox!